Terve japanilaiset painifanit. Taas kerran kuukauden päästä tässä me ollaan. Ja kuten te varmaan tiedätte, minä olen Starbuck, Suomen ammattipainipioneeri sekä Pomo FCF Pro Wrestlingissa, Suomen ainoa wrestling-organisaatio. Te olette äsken nähneet uskomattoman ottelun. Todellakin. En tiedä kuka on voittaja, mutta olen varma siitä, että se matsi oli mestaruuden arvoinen. Smash 4. Minä olen lähettämässä teille 2 lisää FCF:n kärkipainia. Nämä 2 ovat todellisia riesoja. Nämä 2 ovat maan vaivoja, niin sekä myös mestarille kuin myös Okamalle. Ja en tiedä, onko te valmiita näille 2, nimittäin ne saattavat olla hyvinkin pelottavia. Japanilaiset, oletteko valmiita? Oletteko todellakin valmiita sille, mitä tuleva on? Minä lähetän teille Heimo Ukonselän, entisen FCF-mestarin, 190 senttiä pitkän, 104 kiloa painavan, todellakin raan pedon, joka tykkää syödä veristä tuorelta tapettua eläinten lihaa. Hän on villimies. Häntä ei voi kontrolloida. En minäkään voi häntä kontrolloida, sillä hän on hullu. Suoraan hullujen huoneelta saattaa tulla suoraan Smash 4 Japaniin. Toisena minä lähetän teille Stark Adderin. Hän myös on entinen FCF:n mestari. Vuoden hän kantoi sitä mestaruutta kunnialla, sillä hän kunnioittaa kaikkia taistelulajeja ympäri maailman. Hän on vähän omituinen, sillä hän on kuin alkuasukas. Ehkä tekin näette pian, että hän on myös arvaamaton. Hän on painunut niin Italiassa kuin Norjassa, Ruotsissa, Eestissä, Britanniassa, monissa paikoissa. Hän on vaarallinen, vaikka hän onkin omituinen. Ja myös minä lähetän teille vielä toistamiseen Jessica Loven. Oh, come on. Eikö te ole samaa mieltä? Haluaisitte nähdä uudelleen Jessican? Hän tulee Smash 4. 25. päivä kesäkuuta. Ja myös minä itse tulen pian teidän luoksenne Japanin maahan vahvistamaan ystävyyteni Tajirin kanssa. Ja minä en todellakaan aio yhtään tinkiä laadusta, jota lähetän teidän luoksenne, että Smash pääsee nousemaan Japanin maassa kuten nouseva aurinko. Japanin parhaimmaksi ammattipainiorganisaatioksi. Nähdään pian, japanilaiset painifanit. Sekä Tajiri. Sodusene.